Varoitus. Tällä videolla saattaa esiintyä shokeeraavaa tietoa sähkötyöturvallisuuteen liittyen. Maadoita siis itsesi hetkeksi videon äärelle. Sähköautojen korkeajänniteakkujen parissa työskentely on tarkkaa puuhaa. Akuissa voi olla korkeimmillaan jopa 800 voltin jännite. Korkeajänniteakku tarkoittaa siis korkeaa riskiä. Työpaikan työohjeet ja eri työvaiheiden tarkistuslistat ovat avain turvalliseen huoltoon. Jokaisella työntekijällä on oltava tiedossa oma vastuualue sekä oman pätevyyden taso. Sähkötyöt eivät ole lasten leikkiä. Ne vaativat valvonnan, koulutetun työnjohtajan ja tekijän, joka on riittävän perehtynyt tai perehdytetty kyseisen ajoneuvomallin sähköjärjestelmään ja sähkön vaaroihin. Työntekijän on tällöin huolehdittava työnaikaisesta sähköturvallisuudesta. SFS 6002 sähkötyöturvallisuuskoulutus on kaikille sähköalan töitä tekeville pakollinen koulutus. Se on uusittava 5 vuoden välein. Lisäksi monimerkkikorjaamoissa on tärkeää huolehtia, että työntekijällä on aina käytössä valmistajan mallikohtaiset käyttöohjeet, mallikohtaiset korjausohjeet sekä riittävä tuotekoulutus ajoneuvon toiminnan ymmärtämiseksi. Tarvittaessa valvoja voi yhdessä työsuorittajan kanssa tehdä itselleen työohjeet. On vaarallista tottua vaaraan. Kun sähköstä tulee arkipäivää, sen riskit unohtuvat helposti. Virheellinen toiminta tai inhimillinen virhe voi altistaa sähkötapaturmille. Jos et tiedä, mitä olet tekemässä, älä tee. Jos et ole varma, saatko tehdä jotain työtä, et todennäköisesti saa. Ennen työn aloittamista pysähdy hetkeksi ja käy mielessäsi läpi, mitä olet tekemässä. Varmista, että sinulla on oikeat työvälineet ja suojaimet. Työn aloituksessa käydään läpi työturvallisuuteen ja työn suorittamisen prosessiin liittyvät asiat. Korkeajänniteakun sisältävä ajoneuvo on merkattava huoltotyön ajaksi selkeästi, esimerkiksi lippusiimalla ja varoituskyltillä. Työn lopetusvaihe vaatii yhtä lailla keskittymistä. Käy tarkistuslista huolellisesti läpi sekä tee tarvittavat dokumentoinnit ja muistiinpanot, jotta tieto välittyy seuraaville työntekijöille. Vasta kun olet huolellisesti viimeistellyt työn, poista varoituskyltit. Kun vastuualueet ja työnkulku ovat määritelty selkeästi, voidaan varmistua, että työskentely on turvallista. Varmistetaan siis kaikille turvallinen työympäristö.